Tässä ei ole kenenkään nimeä. Mitä mä teen täällä? Hei, mitä sä teet? Mä etin mun kummiluokkalaisen tavaroita, kun se hukkasi niitä. Ai, minkälaiset ne on? No on semmonen violetti pipo. Okei. Etsitään yhdessä. Mut mitä me tehdään näille vaatteille, jotka meidän pitää laitella joku viikko? Näissä on nimeä. Mehän voidaan esim. Vaikka sanoa opettajalle ja sitten joku viikko jotkut voi vaan niinku ottaa ne tosta, jos tarvitsee. Mm. Siinä on iso säkki. Näissä tavaroissa ei näy mun kummipipoa. Täällä on vaan jotakin huppareita. Wow, tääkin on tosi hieno. Ja täällä löytyy vaan ykkösluokkalaisen lippiksiä. Mennäänkö katsomaan toisista laatikoista? Joo, mennään. Ei täälläkään näy sitä violettia pipoa. Mennään toiseen. Täällä on. Olisiko mulla nähnyt täällä? Ei. Hei, eiks tää oo se? Ei, se oli violetti pipo, ei hattu. Äiti niin joo. Täällä on violetit hanskat, sateenvarjoa, takkeja. Joo. Ehkä se löytää joskus sen toista. Niin. Ai niin, Alisa, muistatko mikä viikko tänään on? No mikä? Se, että me saadaan niinku lajitella niitä vaatteita siihen käytävään ja sitten tuodaan omistajalle niiden vaatteita, jos siinä on oma nimi. Ai niin joo. Pitäisikö mennä jo lajittelemaan? Joo, mennään vaan. Nyt me laitetaan nää tähän, mutta Eiks meidän pitäis kysyä opettajalta, että mitä tehdään niillä ylimääräisillä? koska näitä kohta otetaan, mutta jos esim. Näitä ei kaikkia ei oteta, jos esim. Tää jää yli, mitä tälle sitten tehdään? Mennään kysyä Millalta. Joo. Milla? No hei, mitäs tytöt? Meillä on kysyttävää näistä ylimääräisistä vaatteista. Joo, mikä? Että kun meillä jäi ylimääräisiä vaatteita siitä, kun kaikki ei ottanut niitä tai silleen, mitä me tehdään niille ylimääräisille vaatteille? No laittakaa ne jätesäkkiin ja sitten me käydään viemässä ne tonne vaatekeräykseen. Okei. Selvä. Yes. Hyvä, moi. Muistakaa, ylimääräiset vaatteet laittakaa tekstilikyörätykseen. Hei hei. Heippa!